pankit luovat rahaa silloin, kun ne myöntävät lainoja asiakkaille. Eli ihan normaali ihminen, kun menee pankkiin ja pyytää pankkilainaa, niin pankki yksinkertaisesti kirjaa sinne omaan taseeseensa sen lainan saatavakseen ja sitten sun pankkitilin saldo niin pankin omaksi velaksi. No, rahajärjestelmää kontrolloidaan aika vähän, että meillä on tietenkin keskuspankki, jonka tehtävänä on jossain määrin kontrolloida tätä rahajärjestelmää, ja sitten meillä on tietenkin pankkilainsäädäntöä, minkä avulla sitä kontrolloidaan. Ja keskuspankin kontrollimekanismit, ne on hyvin, hyvin heikkoja, eli keskuspankkihan lähinnä vaan asettaa koron, eli määrittelee sen koron, millä pankit voivat lainata tarvittaessa siltä keskuspankista rahaa. Mutta se ei suinkaan ole sitä rahaa, millä pankit sitten lainaa asiakkaalle, että se on sitten tätä vähän erityyppistä rahaa, tätä keskuspankin luomaa rahaa se. Ja tämä on siis hyvin vähän olemassa yhteiskunnassa. No, tärkein uudistus oli se, että tämä rahaluontivalta, niin se yksinkertaisesti siirrettäisi näiltä pankeilta julkisen vallan haltuun. Eli asettaa näille pankkien luomalle rahalle niin tämmöinen 100% reservivelvoite, eli se, että ei voi pois enää luoda rahaa, ja rahan luomisesta vastaisi sen jälkeen julkinen taho. Eli se voisi olla esimerkiksi keskuspankki. Keskuspankki päättäisi, kuinka paljon rahaa luodaan, ja sitten siitä sitten päätettäisiin, mihin se raha käytetään, niin demokraattisesti parlamentin toimesta, eli Suomessa eduskunnan toimesta. Tai sitten, jos halutaan mennä vielä pidemmälle, niin sitten voitaisiin tehdä eduskunnasta se taho, joka päättää sekä tästä rahan määrästä ja sitten siitä, mihin se käytetään. Eli toisin sanoen se olisi rahapoliittisessa vastuussa myös, ja äänestäjät sitten saisi valita sellaisen rahapolitiikan ja finanssipolitiikan kombinaation, kun se sitten haluavat. Että ainakin se politisoisi tämän järjestelmän paljon selvemmin, ja ihmiset saisivat vaikuttaa siihen, että mihin sitä uutta rahaa käytetään, eikä ainoastaan pankit voi päättää sitä, mihin uutta rahaa käytetään.